nykyisessä järjestelmässä niin tukihenkilöitä on hyvin vähän saatavilla. Eli asioimiseen, palvelujen pohtimiseen, niiden palvelujen tukitoimien niin kuin löytämiseen. Ongelmahan on meillä tänä päivänä sekin, että ihmiset ei oikeasti, niin kuin, heillä ei ole tietoa vaihtoehdoista ja erilaista palveluista. Että meillä on paljon semmoisia organisaatioiden nettisivuja, jotka on niin kuin hyvin organisaatiolähtöisesti, palvelulähtöisesti kirjoitettu, eikä niin, että ne olisi tämmöisiä portaaleja, jotka lähtee ihmisen tarpeesta. Että meiltä puuttuu tästä järjestelmästä ikään kuin se kohta, mistä tätä palvelua tarjotaan. Sehän voisi olla joku järjestö, yhdistys, Punainen Risti, Ensi- ja Turvakotien Liitto tai joku yrittäjä, joka sitä tarjoaisi.